Kerää kaikki tarvittavat välineet apupöydälle, eli nenämahaletku, letkun sulkija, puudutekeeli, ruokaliina, kaarimalja, kuppi, pilli, ruisku, stetoskooppi, ihoteippi kautta Nasofix, korkki ja ruokintapussi. Pese ja desinfioi kädet huolellisesti. Valmistele potilas. Säädä sänky oikealle korkeudelle ja laita potilas istuvaan asentoon. Kerro potilaalle miksi ja miten toimenpide tehdään ja miltä se saattaa tuntua. Pue tehdaspuhtaat käsineet. Mittaa nenämahaletkun oikea pituus, korvan nipukasta nenänpään kautta miekka lisäkkeen kärkeen. Merkkaa kohta joko teipillä tai katso kohta letkussa olevista pisteistä. Suojaa potilas ruokaliinalla ja anna hänelle kaarimalja ja vesilasi, jossa on pilli. Tiedustele potilaalta, onko hänellä toiveita kummasta sieraimesta letku laitetaan. Laita puudutekeeliä letkuun ja vähän myös potilaan sieraimeen. Sulje letku sulkijalla. Letku on helpoin viedä paikoilleen, jos potilas pystyy istua etukenossa leuka rintalastaa kohden. Työnnä letkua toisesta sieraimesta kohti nielua. Kun letkun pää tuntuu potilaan nielussa, pyydä häntä nielaisemaan vettä ja työnnä joka kerta letkua syvemmälle letkussa olevaan merkkiin asti. Pidä letkusta kiinni, ettei se luiskahda pois paikaltaan. Poista vaijeri letkun sisältä. Tarkista letkun sijainti seuraavilla menetelmillä. Aspiroimalla eli imemällä ruiskuun mahan sisältöä. Työnnä ruiskulla 5-10 ml ilmaa letkun kautta mahalaukkuun ja kuuntele samalla stetoskoopilla ylävatsaa. Jos letku on mahalaukussa, voidaan stetoskoopilla kuulla kurahdus. Ainoa varma tapa on varmistaa röntgenkuvalla nenämahaletkun sijainti. Letku kiinnitetään potilaan nenään teipillä tai Nasofixillä ja poskeen ihoteipillä niin, ettei se ole tiellä.
Enteraalisessa ravitsemuksessa letkun päähän asetetaan korkki tai se yhdistetään enteraaliseen ravintovalmisteen siirtoletkuun. Tiedustele potilaan vointia, riisu suojakäsineet ja desinfioikäinet.